growing you are. Go, go, go! You catch a fight! Mä oon hiilassa, se on vappu 20 sekunnin päästä. 50. Mä oon siellä oikealla, Ruusu. Ei oo enää aikaa. I want to kill. Fuck, mä näin. I got the kill. I got the kill, I got the kill. Jollain on täällä ilmanen spektra maassa. Mine. Ruus, oliko se mikä mä ostin sulle? Saatana. Näinkö sä kohtelet mun lahjoja? Ok. Ei kuole. Nää vaikka ole. Mulla ei oikein mitään entry-juttuja. Niin, mä tuun täällä vähän perässä. Vappu. Joo joo. Siinä oli vittu Ares-tyyppi. Vittu tää Racing Crosshair. Mikä vittu tää on? It's freaking awesome. Vittu. Se on tuon kukkelissa. No charges, mä olin kyllä. Se oli huono. Ei, se oli. Okei. Se oli tommonen juksu. Kunnon jukutin. Saaks tosta assisti sen jälkeen, jos Keijo tappaa jonkun? Et ressaa jonkun? Niinku ressaa Keijon. Now I know how annoying my healer. Määtä. No kolme me oppaa tonne. Have fun. Vapulla on 9 tonnia rahaa, kun se Vappu istut tää pelaamassa meidän kanssa. Ei oo enää, mä voin nostaa. Jessas, Jeesus. Mennään C:lle. Mä käyn hakee spikein. Ottakaa. I'm dead. Oh. I have the spike. Noin. Let's go. Shadows traveling. Siellä oli viperisit. Sä voit jäädä sinne longiin. Joo. Okei, ootte sitten nyt happy. Näitte sitten, mä olin paikalla. Kyllä. Raze, you do not fear the chaos you inflict. I'm impressed. Sillä on rahaa sillä Viperilla. 7 000, ostaakohan se opi? Ne kantaaks me lähteä haastaa sitä? Mä oon kyllä 4-6, mä ostan seuraava roundia sit Phantomin plus sieltä. Ruusu ost... Miks ostit aseen, mutta sit se on varaa sieltä, ei ollenkaan. Oho. Jep, sillä oli oppi, mä arvasin. Vappu, voitko pelata meidän kanssamme? Pelaa, mulla on 6 tappoa. Jep, sä myöskin afkaat en niinku, siinä on joku, mitä, 30 sekuntia aikaa, sä afkaat vielä 30 sekuntia roundit. Spike down, mid. Last player standing. 120 KO.
Jaha. Nää light shieldit. Hyvä, että tampuu. Hyvä, että ammuit. Ei oo, sulla tulee takas. Älä jää tähän harjoittelemaan. I got spy. 30 seconds left. Gotta go. We're going to be because we're the best. Don't any of you forget that. Papu, what are you doing? Jos pelaa, niin pelaa kunnolla meidän kanssamme. Forward. Tässä oli edelleen kato, 3 sekuntia aikaa. Okay. No joo, mutta sä teet tuon joka roundi nyt. Let's go away. Let's go away. Reisin kohdalla siellä. Nightmare, take them! Part one. Mä oon ohi, että mulla ei se ollut tota... Eri ase, kun mä muistan. Ai tässä. Okei, hyvä. Let them try to get through me. Onko minä Belle? Ei ku Selle. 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 Mä en tykkää mennä Belle, kun se on niin keskellä. It begins. Viper hengailee tuolla. Oletteko te kattonut tuon You Mad Brown tota... Proseri. Nyt silloin he... Nyt silloin he elinkiiteksi. Herran, mikä vitu juttu toimii. Spot down, see. What even is that? It's mad. Why? It's art. It's fart. Kauhee. One enemy remaining. Satchel out. Miks se heittänyt vaan tohon niinku maahan hyvin? Paint, check. Charges, check. Brakes, nowhere in sight. Täällä tullut. Hyvä mennään. Vielä. Perfection. Shadows. Ei mennäkään. Ok. Liian myöhäistä. Aha. Ok. I'm going to piss me. No voi vittu. No oh my god, nyt kyllä taas eri. Sitten se vaihtaa joka kierrokselle tätä. Se mut pako! Okei, yksi on tää, tulee täältä. Spike down, B. Oho. Siin älä viisi. Se toikin. Sen kaikki noi crosshairit. Kyllä joka kierrokselle auttiin. Vitu hieno toisen. Ai hiu.
One enemy remaining. Last player standing. Takana joku. Se saitin. Spawn. Mä olin siis blindaamassa sen. Mun oli tarkoitus hyppää sinne keskelle ylös. Sit mä olin blindaamassa sen, kun mä putosinkin. Mut sit se piikkasi. Joo, I'm not a gnomen main. Wow. Mitä rahaa? Onkin luultimaankin tuotteen mukaan. Mä oon ladannu. Joku tulee takaa. Spike planted. 120 sage. Se oli vähän hyvä klikki siltä. Vai jo hevenis. Tai towers vai mikä vittu toi on. Joo, Viper ei kuolle hetkeen. Mutta täyt rahat on aika monta roundia. Time to stock back up. Reloading. Kaikilla vielä ihan vitusti rahaa. Tää on ainakaan CL, se Viper on siellä CL. Toisaalta Neoni on tuolla B:llä. Eli sit se on tää A. Älä jää! Varo! Älä nyt ainakaan kurkkaa sitä! Oh my god. Mitä vittu? Mitä kuulta on jonkun opetettavin kanssa? Mitä vittu? Siin seisoi kun tommonen paska. Siin seisoi kun semmonen paska, mut se ei ollu mikään. Älä nyt ainakaan jää tähän! Menet vaan jonnekin, kuole tai tee jotain. Nice. Vähän ylöspäin. Ja. Last round before the switch. Spend everything. We keep nothing. Jäädäks vaan ottaa tänne? Jäädään, kun ei vappu ei kuitenkaan liiku ensimmäiseen 15 sekuntia. Mä en ollut kaikilla niillä, mitkä me voitettiin. Ei kun ne oli tyyli kaikki ne, mitä me voitettiin alkuun, niin niissä oli AFK. Ja sitten on ollut ihan paikalla. Se oli yllättävää, kun mä olin AFK. Sweet. Toi ei saanut meidän memoa. Ei. We tend to dust.
No vittu, siellä se seisoo sen operaattorinsa kanssa. Vittu. Ja Take on siinä. Vittu silläkin on oppi. Niin on kaikilla. Joo, kun meillä on mennyt vähän paskasti viimeiset 6 roundia. Joo, mä menen siivoon mun jälkeen. Tässä on yksi. Hyvä. Glant. Perse! Ajattelin, että sä olisit jatkanut vielä sinne taakseen. Ei se jatkanutkaan. Plus ajattelin, että Poni on 14. Jeesus. Joku kysyi mulle tänään, kun me käytiin niillä koulussa, me oltiin silleen, että, no, että saa niinku kysyä mitä vaan, että me ei luvata vastata, mutta et saa kysyä. Niin sit yhdellä koululla, niitä oli siis 8-6. Niin sitten ne oli ensimmäiset, jotka kyseli. Niin sitten ne oli silleen, joku kysyi silleen, että kissat vai koirat? Mä olin, että koirat. Ja sitten joku oli silleen, että no, et entä hevoset? Ja sitten mä olin, mulla on hevonen. Sitten oli, minkä ikäinen se on? Mä olin, what? Minkä ikäinen se on? Sitten 14. Mä vähän järkytyin. No joo, kieltämättä. Millainen hevonen? Islannin hevonen. Islannin hevonen. Mulla on lämpäri ja sit semmonen ruotsin puoliveri. Lämpäri ei siis ollu ex-ravuri, mut se ei kuitenkaan ei se... ...olis kyl mikään ratsukaa ei toisaan. B, A, C. Ei kuulu mitään. Otan täältä tän ainakin tää vitu... ...uuti paskan. Oli ihan hiljasta. Ei meidän mikään kiire lähteä pussaan myöskään nyt. Ei niin. Aika on meidän puolella. Se emoottee. Kaikissa peleissä, missä on emootte ihan vitu toksinen. Eikö aini ei pitänyt pusheta? No vissiin siellä. 30 seconds left. Viperin valli kuuluu sen. Joo. Mä voin painaa ne, ottakaa. Find you. Spike planted. On Viperi vielä saitilla. Ei. Last player standing. Mun tuolla. KO. Pidä. Oh, siinä tuppi. Tuppi, hyvä tuppi. That was funny. Se sossa. Se tulee aina hyvä mieli, kun onnistuu tollasessa. Pusotus. Mm-hmm.
Onko ne, jotka pelaa jokaisen räyntälle vitun hitaasti? Vittu, mä suljen tän vitun C-sain, B-sain ja meen alle. Vittu, mä en jaksa meidän odottaa tonne. Ne menee kuitenkin C-lle, niin mä tuun tänne alle. Make sense. Mä menen kuitenkin C-lle, mä menen C-lle. This kind of boring. Ihan super boring. Oho, okay. Laittaa B-lle. Jep. Joo, niin ne huitaa. Oh, oh. Niin huitaa. Spike planted. Blinding. No mitä vittu, mun takana, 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 takana. Tuolla. Vittu, mä oon jumissa. I'm surrounded by minha família. We won't lose. Surrounded by minha família. Seitsemän assistia. Minä ammuin äsken itseäni selkään. Eli siis ne on. Aa, tänne sit tuleekin nyt kerrankin, kun mä olin hakemassa oikeesti ton vitun. Että tuli kaikki kerralla. Tän yhden kerran, kun mä halusin ton vitun orbin. Oh my fucking god. Sille äsken ollut Viperin tossa. Spike planted. Last player standing. 126 yhden reissi. Mitä vittu? Miten mä en osunut sitä päähän? Tykkäsin ihan päin vittu. Ei, mul puuttuu 50, vai sanoo sen. Siin laittaa se Prowleri siitä ennen kuin sä meet ottaa sen, koska muuten saat ihan no, vapaata ristaa, kun ne tulee sieltä. Joo, mä menin sinne vaan sen takia, koska ne on nyt ollut 3 rundin ilman menemättä mihinkään, mut sit kun ne ei kerinnykään, niin sitten saatana. Ah, on sanonut. No, mitä sä tullut tää valmiiksi, niin en mä tiedä, että sä tullut tänne. Okei, mä asuin 152 stagea ja 66 Takaa. Tulee Viperi. Ämbe. Mega. Bite. Boobs. Megabat. Meidän peli ei ole yksin megabattia mukana. Mä niinku Megamind. Mut vaan megabat. Mut vaan. Pullu perse. Mä tarvin se orbi. Joo, nyt mä vaan laittaa tohon, että jos mun tulee trotti. Mä aina tulee. Oh, cool. Teillä myös.
Näköjään. Tuohon nyt ottaa vielä se Odinia. Yes. Spike down A. Viekö sen kakka Odin? Mä pystyn ressaa sun. Hyvä. Mä en pysty ressassa. Mitenkään se saitille? Nyt mä pysty ressassa. Älä juokse, älä juokse, älä juokse. Oho. Ah, 100 damagea. Ei riittänyt. Oli niin vähäytti. Look at me. I know that I am by your side. Se ei nähnyt siihen just. Oli just siellä niinku kulman takaa, kun se vittu kiikos sinne perseen. Minä säästän. Ai se säästät. Okay. Mä ostan vaan kohti. Varmaan pakko, kun mä... No meillä on 3 roundia putkeen häviöä, niin me saadaan maksimaaliset häviöbonukset. Alankoi reissin botti näkyy. Spike planted. No one is going to beat this. Okei, ootte sitten valmiina. Blinding. Joo. Joo, se on vissiin kenenkään, et... Sille huono smoke. Ei tavallaan nopee. Toi ei myöskään osu sen lainapella. Vittu, se on meidän takana! Hyvä työtä, hyvä työtä, hyvä työtä. Hei, ksi on rakas. Ai, nyt meillä... Aiko, mitä hemmettiin? Miten saatiin tässä silti näin paljon rahaa? Akun on tämmönen... Sneaky... Tota... Mikäs toi on toi? Mä voin laittaa sen valli, jos sä tulet hakee tän. Spike. Kerttu. Ei yhtään määräksessä tuossa. Mikä vittu on, et sä nähi sinne? Laitan laittaa sen täällä. Ja alkuulla ainakin reissibotti taas. Mut spike vaan. Spike maassa maalla. No voi vittu toi ne on! Se tappaa mut jopa. One enemy remaining. Spike down A. Oh my fucking god. Mulla oli hienot headshot. Sitten ratkaisevat. Oh no. Perse. Joo, et sä nää hissiä, kun sä et lata, tai sun loppuammo, et lannut aikaisemmin. Ja myöskin juoksit tuon avoimen sillä aseella. Se sä et juossu sillä puukolla. No kun mä katsoin, kun se oli ei se sä et kattonut, sä et edes kattonut tänne, missä tää nyt on tää reissi. Sä et edes kattonut, kun sä juoksit tosta läpi. Mikä reissi? 30 seconds left. Air pro. Mun mielestä se ampui ihan vitun myöhään, mutta ok, se osui silti. Mä en tiedä, miten kukaan osuu operaattori, kun ihmiset liikkuu. Aina jos mä osun, niin sit mäkin osin. Mä en tiedä, miten mä osuin. Joka kerta. Ok, niin mun pitää käydä hakemaan. Headshot, niin oli kyllä on point.
As one. Fried potato. Se tulisi tohon aalle, niin mä saan tästä. One raid. Aalla joku pitää. Perkele. Oikeesti mä en pelaa enää. Vittu. Spike aalla, spike aalla. Omenotti vissi se. Miks sä smoukkasit sen spikein? Ei mä smoukkasin spikein, mä smoukkasin... No tässä on se spike. No tässä ei enää spike. No tässä, joo, smoukkasin. Oli täysin sen päällä. Ai jää. Mä luulin, että mä laitoin sen takia. Tai nyt se oli nerveys. Sä pystyt kattoo, etteikö sä just sen, minne sä laitoit sen smoken nytte. Mä pystyn kattoo tän. Fucking hell. One enemy remaining. Ylhä, ylhä. Ai sä sait se, hyvä. This is what I trained for. Did not expect that. Feeling my sage. I gotta take notes. Nyt mulla on ulti. Tiedä, ehdikö sä ottaa ruusaa vai ei, teillä molemmilla vaan yksi. Mä oon ihan kakkapökälle. Oh fuck that. KO be like, nyt pelataan CSGO-ta. Ai sekä pieni voi odottaa, että sekin päät on mukaan, niin me oltais ehkä saada se tapettua. Se oli pist. Se oli oi and pist. Fuck, mulla ei nyt oo mitään abilti, mutta saa joutuu torbi. Mutta kun slow, mut kun kaikki tää kiinnostakin mun slow. Pystyykö sä ruusulla stunnaa, kun et kuitenkaan käy sun abilitiä mihinkään muun. Stunnat sinne pitkälle. Teekö siihen, missä se ovi aukkoo? Ei mennyt ovi aukkoon. Onko okay, enää? Kiitos avustasi. Mä katon niinku just sen läpitun sekunnin, kun katoin tuota karttaa, et missä on. Spike planted. Ei oo B, se on C. Vittu, miks täällä on Bucky? Vittu vika round, oh my fucking. Ois ees ostanut vaikka Stingerin. Sit se ei myöskään niinku silleen mitään kuulokkeita. Attackers win. Mm-hmm.
Vielä yksi Unrated. No ei se ainakaan tästä huonommaksi voi mennä. Se on kyllä ihan totta. Eiku nyt sellainen, että ilon kautta... Hei, se on 9.13, ei tää nyt ollut mikenkään huono. No joo, mutta jos kuolee enemmän kertoa kuin mitä on roundeja pelattu, niin se on aika surkeeta. Anteeksi. Niin sä voit kuolla enemmän mitä roundeja? No kun sä ressasit mut kella, ja sit mä kuolin senkin jälkeen. Sillä oli pocket sage. Vittu. Huu. Monta kerrosta me pelattiin? 22. Ja. Mä tapoin 4. Ei saa mikä. Musta tuntuu, että kun tää niin ottaa sen keskiarvon meidän MMR:stä, niin tää vähän kusee kaikkien moroihin. Hei, Sion, lopeta.